ja tervetuloa takaisin Kauneustope-kanavalle. Mä oon Katariina Hanna, Katariina Hannas Beauty Crush-kanavalta. Ja tänään me vertaillaan näitä sydän poskipunia, eli nää halppis vastaan kallis versio. Ja tosiaan voitais aloittaa. Eli mulla on tää Too Facedin Sweethearts Perfect Flush tämmönen. Ja tää on tosi kaunis tää pakkaus. Ihan älyttömän kaunis. Ja tosiaan tämmöinen tuote on sisällä. Ja siis tääkin on aivan älyttömän kaunis tää pakkaus. Ja tää on jo aika vanha mulla. Mä oon tykännyt tätä paljon, tosi paljon käyttää, varsinkin kesäisin. Ja tämän mä taisin ostaa tuolta Beauty Baystä, ja tää oli aika kallis, että varmaan joku 30€. Ja tässä on 3 eri sävyä, ja on aika kuluneita jo. Tää sävy on Peach. Eli tämmönen rantasävy. Ja sitten toinen halppisversio. Mulla on Makeup Revolutionin Plushing Hearts. Ja tää on niin sävy Peachy Pink Kisses. Ja tää on tämmönen. Ja tämmönen todella kaunis kanssa. Ja ihan ensinnäkin näistä pakkauksista, niin voisin sanoa, että tää kalliimpi versio on paljon ylellisempi ja hienompi. Että tää on sitten vähän jo kliisumpi. Ja itseasiassa aika samaa kokoa on ja tosi niinku tosi paljon Makeup Revolution on makkinut tätä Too Facedia. Että aika samanlaista pakkausta on kyllä, että on niinku sydän tästä keskellä ja tälleen. Ja tosiaan tää Too Facedin oli 7,99€, että vajaa 8€ makko. Ja mä ostin tän nyt tuolta Nordic Feel -sivustolta. Ja sitten nää on kans kummatkin tämmöset sydänmuotoiset. Ja tää on kumminkin ylellinen tai ylellisempi mun mielestä. Ja kummassakin on niin kun nää pohjat on kultaa. Ja sitten on nää niin kun tuoteselostukset ja semmoiset. Että tosi niinku samanlaiset on kyllä. Ja sitten taas mulla on hitusen eri sävyistä nämä. Mutta näitä Too Facedin on ehkä, olisiko näitä jotain 2 tai 3 tai jotain semmoista eri sävystä. Ja näillä taas oli varmaan 10 eri sävyä näitä Makeup Revolutionin. No ehkä niin montaa, mutta kumminkin tosi niinku paljon enemmän oli noita sävyvaihtoehtoja. Ja tosiaan tää on ehkä vähän enemmän tämmönen poskipunamaisempi, kun taas tää niinku vois myös laittaa niinku ihan kumpaan tahansa. Et korostukseen tai sitten jopa varjostukseenkin, kun täällä on niinku vähän tummempaa. Tai sitten ihan poskille. Ja tosiaan nyt voitais vaikka swatchata. Eli otetaan vaikka tätä kalliimpaa, Too Facedin. Sitten tuli tommonen. Toivottavasti näkyy. Sitten tuli aika hyvin. Sitten tuli tommonen tosi niinku vähän tommonen punaruskea ja bronssinen. Tai kuparimainen oikeastaan. Tommonen ihan kiva. Ja sitten taas tää halppis Makeup Revolutionin. Tää on kyllä tosi pinkki. Vitsi, tosta tulee kyllä pigmentti. Paljon enemmän tuli sormeen pigmenttiä kuin tosta kalliimmasta. Apua, siis herra jumala. Siis ihan järkyttävän hyvä. Oh my god. Siis se mulla jäi sormeesta. Siis, eli se on tämä tässä. Ja tässä on tää kalliimpi versio.
mitä mulle ei oikeasti jäänyt edes sormeenkaan, kun miettää näitä. Siis ihan niinku... Siis toi happis niinku menee ihan ton kalliimman edelle. Ja siis paljon niistä jää hintaero joku 22 €. Et ehkä, no ehkä tää halvin oli ehkä vähän semmonen jauhamaisempi tai semmonen, mutta siis... Siis kattokaa nyt tätä pigmenttiä, siis ihan järkyttävän hyvä. Siis ihan oi. Mä en voi käsittää. Siis tästä ei tullut todellakaan niin paljon pigmenttiä kuin tosta. No nyt kun sitä alkaa kerrostaa, niin nyt sit tulee tummempi. Mut siis tää on tosi paljon niinku tämmönen hohtavaisempi ja semmonen niinku kimaltelevaisempi tää toi Makeup Revolutionin. Et niinku, et ihan käsittämätöntä. Eli siis jos haluu ostaa niinku tämmösen, niin sitten suosittelen, että ostaa nää Makeup Revolutionin, koska säästää ihan älyttömästi rahaa. Näissä on parempi pigmentti, vaikka nää ei ole niin hienoja nää paketit kuin nää Too Facedin, mut silti. Siis se tuote on jotain aivan käsittämätöntä. Ja toivottavasti tykkäsit tämmöisestä vertailuvideosta. Ja ei muuta kuin moi moi!